Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tämä sunnuntai Kristuksen syntymäjuhlan edellä on hyvin tärkeä, koska tässä luetaan Matteuksen evankeliumin alusta Jeesuksen sukuluettelo. Ja tämä sukuluettelo, jossa oli 40 nimeä Abrahamista Joosefin saakka, asettaa hyvin niin kuin jyrkän ikään kuin vastakohtaisuuden tämän evankeliumin todistuksen ja sitten toisaalta sen joulun kuvan, johon me olemme tottuneet välillä. Ja tämä vastakohtaisuus johtuu siitä, että meidän mielissämme ehkä lapsuuden muistojen takia joulu on juuri tällainen niin kuin herttainen, kaunis tapahtuma jossakin tähtien loisteessa ja enkelten laulaessa. Ja kuitenkin tämä Jeesuksen sukuluettelo todistaa josta niin kuin laajemmasta kuvasta, joka on kaukana herttaisesta ja tällaisesta söpöstä joulukuvasta. Ja se, mitä tämä sukuluettelo meille välittää, on ei ainoastaan pyhien ihmisten elämää sukupolvien ajalta, vaan myöskin pahojen, hyvin pahojen ihmisten elämää. Tietysti tuo sukuluettelo, siinä on muutama erikoisuus, muun muassa se, että täysin vastoin tuon ajan tapoja evankelista oli liittänyt myöskin naisia tuohon sukuluetteloon, joitakin. Ja alleviivatakseen sitä, että Kristus on sekä miesten että naisten vapahtaja. Ja siellä on myöskin, paitsi juutalaisia, siellä on myöskin mainittu yksi, joka ei ollut juutalainen. Että Jeesus tuli kaikille kansoille. Mutta näiden yksityiskohtien ulkopuolella tämä laaja merkitys, jonka tuo sukuluettelo antaa, on se, että Kristus on tullut ottamaan omakseen kaikkien taustat, kaikki mahdolliset taustat. Meidän jokaisen sukutaustamme, mitä hyvänsä siellä onkin, jolloin me emme voi sanoa, että meidän geenimme määräävät, että minkälaisia me olemme, olemmeko me hyviä tai pahoja. Koska kasteessa meistä on tehty Kristuksessa uusi ihminen. Mutta yhtä lailla kun vapahtaja on ottanut jokaisen meidänkin sukutaustamme, kaikki ne hyvine ja huonoine ihmisine, joita siellä on vuosikymmenten, vuosisatojen aikana ollut, niin hän on samalla tavalla ottanut omakseen meidän henkilökohtaisen historiamme. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että kaikki se paha, mitä meidän omaan historiaamme liittyy, kaikki se paha, jossa me itse olemme syyllisiä, mutta myöskin se, kaikki se paha, jossa meille on tehty pahaa, kaiken sen Kristus on ottanut kannettavakseen. Ja sen takia tämä joulun sanoma on se, että Kristus on syntynyt ja ottanut kannettavakseen kaiken sen kärsimyksen, yksinäisyyden, ahdistuksen, pahan tekemisen kohteeksi joutumisen, mitä maailmassa on koskaan ollut ja mitä tulee olemaan. Ja tämä kuva, jossa siis paha vallitsee niin paljon, että se paha halusi tuhota Kristuksen heti, kun hän oli syntynyt, niin tämä pahuuden täyttämä maailma vastakohta on niin kuin se todellisuus, johon Kristus tuli, ei suinkaan se kaunis ja enkelien laulun täyttämä pyhyys, joka meidän mielissämme joulusta yleensä näkyy. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että olisi kysymyksessä joku tällainen ikään kuin pimeyden voittokulun julistus, vaan tarkoittaa nimenomaisesti sitä, että sinne, missä se hätä on suurin, sinne on tullut apu. Sinne, missä se tuska on voimakkain, sinne on tullut lievitys. Sinne, missä se yksinäisyys on pahimmillaan, sinne on tullut jumalallinen yhteys. Ja sinne, missä se anteeksi antamisen ja anteeksi saamisen tarve on suurin, sinne
Kristus itse on tullut anteeksi antamukseksi. Ja nyt kun me kuljemme vielä muutaman päivän kohti Kristuksen syntymäjuhlaa, niin tänä sunnuntaina joulun edellä, aivan kuin jokaisena sunnuntaina kirkkovuodessa, me itse asiassa astumme jo tuon Kristuksen syntymäjuhlan todellisuuteen, kun me tämän suuren avun antajan otamme elämäämme pyhässä ehtoollisessa. Kun me yhdistymme häneen, kun me sinetöimme sen yhteyden, joka kasteessa ja mirhavoitelussa on meille Jumalan ja hänen valtakuntansa kanssa rakennettu. Aamen.